No niin, moro vaan kaikille katsojille siellä YouTuben, parissa, niin YouTuben parissa, tai sen ruudun takana, siellä parissa. Katson, no niin, se on MP3, niin gameplay MP3 ja sitten MP3. Juu, se on siis niinku MP3 ja sitten tän videon varmaan tuun uppi tänään. Joo, se löytyy mission mapin sieltä heti. Juu. Niin, että mä tuun uppi tän videon tänä päivänä, että niin teen tästä P90 ja siis mä upin tän videon tänään. Ja siis mä tein tän videon tänään, ja siis mä pelaan niinku itsestään. Nyt on soolona. Mä oon siis soolona, että niin. Juu, no ei tästä pelistä tule kyllä yhtään mitään, että juu. Tää komi on vähän tällainen, ehkä vähän lyhyt, kun tää peli on. Tää peli on mennyt aika kauan ja tälleen. Niin. Sieltä yhden klikki.